Otetaan vähän videota. Sen verran hieno poikka. Pitää vähän varoa kivi, että... Tää ei oo kyllä enää paha. Toi jää oli perkele. Tää on rankempi, mutta henkisesti mukavampi. Missä me ollaanko? Turkissa. Tekiroo. Antalyan lähellä. Miksi me ollaan täällä? Tämä on palkinto. Joo, tää on kisamatka. Työporukan kisamatka. Tämä on ollut. Ehkä. Olisiko Päivi Räsänen päästänyt tänne? No, Turkissa on eri lait ja säädökset.